kuussa. Skin Surface. Otan esimerkiksi tosta. Klik, klik. Vedän tuohon. Tää tuohon välillä yksi. Sanon tuohon, että klik, klik. Vedän tuohon. Vedän tuonne. Sanon klik, klik. Otan tuohon yhden. Ja tuonne yhden. Aksosklikkaus. Yhden tuohon ja tuohon. Samua pintaa. Mä voin nyt lähteä siirtämään tarkemmaksi. Mä voin siirtää lykätä tota. Mä voin tässä lisätä pisteen ja vetää sen lähemmäs reunaa, vetää tuon lähemmäs reunaa. Noin. Ja lisätään tuohon yksi piste. Saatui vähän kauemmas kans reunaa. Noin. Ja täällä toi vedetään vielä. Noin. Tätä voi vetää tänne päin, kun tuosta on kolo. Ja toi voi kaikki samastua. No, tuosta. Noin. Ja toi reuna onkin aika ok. Vedetään tuota vähän ylöspäin. Ja tuossa on joku osuus. Noin. Se on tapukki. Ja se on siinä. Pinta tulossa. Sitten otetaan No, creating patch. Noin, meillä on pinta tässä. Sovitettu pinta. Ja jos katsotaan, pyritän vähän alaspäin tuota kohtaa tuossa, niin tässä olisi tämmöinen alue. Niin samalla lailla mä lähden tuosta liikenteeseen, otan kutakuin niin tuohon ja kaksoisklikkaus. Otan tuohon, kaksoisklikkaa vähän tästä tähän näin. Ja mä voin tarkentaa taas, jos haluan muuta vai hiljaisi kysymys, sano ok. Meillä on valmennettu yläreuna. Jos katson tätä sivua tässä, niin tässä on vastaavasti niin voin sanoa, että tuosta klik, klik. Yksinkertaisimmilla voisi tehdä näiden välipinnan tällä työkalulla, sanoa, että otan tästä reunasta tähän reunaan. Mutta jos katsotaan full preview, niin se on aika monttune. Ja mennäs vähän löysemmäksi. Tuo pois päältä. No. Okei. Sitten tuli selkeä virhe, ottaa tuon pois ja pannaan tuohon 25, pannaan 20. Pystyisikö se nyt tekee tuon ja tuon väliin? Ei, se on liian muuttunut, se kertaakin onnistu. Tässä on ainut tapa on silloin mennä tekemään design puolella, tehdä tällaista pinne. Painetaan D-kirjaa, missä on 3D-spline, se ottaa tästä. Otetaan tosta kiinni. Tosta noin, mennään heti tässä viivasta yli. Toho. Nyt niin tiukkaan pistettä, kun haluaa, että se muoto tulee oikein. No, koska mulla on tossa. Ja vielä yksi pitemmälle ja eskiä meillä käy siellä. Toisessa päässä sama juttu, mä otan tosta kiinni. Tosta lyhyen matkaa ton tasoa. Hypätään yli tänne ja tuohon liian vähän yli eskiä. Nyt meillä on neljä käyrää, tää on noin pilviveke, niin näet, se on neljä käyrää. Ja tässä voi tehdä blend-pinnan. Mä otan blendin tästä, kontrollipohjaispuolelta, siis kontrollipohjaispuolelta. Kaksi mennä, kun ensimmäinen esikatselu. Tällä mä otan reili, otan SSTR reili ja sitten tämän reunan reiliksi. Ja meillä on täydellinen pinta
tuolle välille. Jos näette, niin se aika juoksee. Onnais pisteen päälle näkyy. Varjossa voisi katsoa vielä täällä työkalun eri väreillä. Kiitoksia.